Tervetuloa taas mukaan syventymään aiheeseen. Tänään meillä on pöydällä lähteitä positiivisesta psykologiasta ja onnellisuustieteestä. Joo. Ja minun ajatus on tässä nyt purkaa vähän, että mitä nämä käsitteet oikein meinaa, miten ne eroaa, ja ennen kaikkea, että mitä just sä voisit napata tästä omaan elämääsi. Laitetaanpa kurkamaan. Kyllä, just näin. Eli katsotaan, miten näissä lähteissä määritellään hyvinvointi ja onni, ja mitkä asiat siellä nousee tärkeimmiksi. Joo. Tavoitteena antaa sulle sellainen tiivis paketti siitä, miten sitä omaa elämänlaatua voisi ehkä parantaa näiden oppien avulla. Hyvä. Aloitetaan siitä positiivisesta psykologiasta. Lähteessä mainittiin, että Maslow käytti termiä jo 50-luvulla, mutta että tämä Martin Seligman, niin hän tavallaan nosti sen uudelleen esiin, vai mitä, siellä 2000-luvun alussa. Juuri näin, kyllä. Seligmanin iso juttu oli se, että hän käänsi sitä perinteistä psykologian fokusta. Eli ei keskitytä pelkästään ongelmien korjaamiseen, vaan siihen, mikä tekee elämästä, elämisen arvoista. Okei. Eli positiivinen psykologia tutkii just niitä vahvuuksia, hyviä tunteita, merkitystä, ihmissuhteita, kaikkea sitä, mikä auttaa kukoistamaan. Ja se Seligmanin PERMA-malli, se on aika hyvä tiivistys. P niin kuin positive emotions, E engagement. Joo, oppuutuminen. Niin. R relationships eli ihmissuhteet, M meaning eli merkityks ja A achievement, aikaansaaminen. Ja niissä lähteissä just tuo R eli relationships, se nousi jotenkin tosi vahvasti esiin. Siis että ihmissuhteet olisi jotenkin jopa tärkeämpiä kuin raha tai maine onnellisuudelle. Joo, ehdottomasti. Pitkittäistutkimukset osoittaa tosi selvästi, että ne laadukkaat läheiset suhteet on yksi vahvimmista onnen ennustajista läpi elämän. Ne antaa tukea ja sitä yhteenkuuluvuuden tunnetta. Niinpä. No entäs sitten se toinen käsite, onnellisuustiede? Se vaikutti lähteiden perusteella olevan vähän niin kuin laajempi juttu. Sitä se onkin, joo. Se on monitieteisempi, eli se ottaa psykologian lisäksi huomioon vaikka neurotiedettä, taloustiedettä, sosiologiaa. Selvä. Se katsoo hyvinvointia tosi laajasti, miettii myös liikunnan ja ravitsemukseen ja jopa somen vaikutuksia. Lähteessä mainittiin tämä Mihaly Csikszentmihalyi ja hänen työnsä sieltä 80-luvun lopulta. Joo, ja se flow-käsite. Juuri se, flow. Mitä se flow nyt tarkalleen olikaan? Siis se uppoutumisen tila. Just se. Se hetki, kun sä oot ihan täysin kiinni siinä, mitä teet. Aika katoaa, et huomaa ympäristöä ja se tekeminen itsessään on palkitsevaa. Okei. Se voi olla työtä, harrastus tai vaikka hyvä keskustelu, niin kuin meillä tässä nyt toivottavasti. Toivottavasti joo. Ja Csikszentmihalyin mukaan just nämä flow-kokemukset on tosi tärkeitä onnelliselle elämälle. Ja onnellisuustiede yrittää ymmärtää, miksi onnelliset ihmiset on onnellisia ja miten näitä juttuja voitaisiin edistää. Yksi aika mielenkiintoinen malli, joka siellä lähteessä vilahti, oli tämä onnellisuuspiirakka. Se jotenkin havainnollisti aika hyvin niitä palasia. Joo, se on Sonja Lyubomirskyn ja kumppaneiden malli. Tosi havainnollinen. Sen mukaan noin puolet, siis 50% onnellisuuden vaihtelusta selittyy geeneillä. Puolet. Aika paljon. On. Eli meillä on tavallaan sellainen perinnöllinen onnen perustaso. Sitten noin 10% selittyy niillä ulkoisilla olosuhteilla. Raha, terveys, asuinpaikka. Vain 10%. Mä olisin luullut, että se on paljon isompi osuus. Se toinen iso pala, 40%. Niin. Se tulee niistä meidän tietoisista valinnoista ja teoista. Siis siitä, miten me ajatellaan ja toimitaan. Okei. Eli siihen voi itse vaikuttaa tosi paljon. Juuri niin. Ja just tähän kohtaan, tähän 40%, nämä positiivinen psykologia ja onnellisuustiede antaa niitä työkaluja. Selvä. Lähteessä puhuttiin myös siitä biologisesta puolesta, hormoneista ja vähän erilaisista onnen tyypeistäkin. Kyllä. Onnellisuus on myös ihan fysiologiaa. Dopamiini liittyy siihen palkkion odotukseen ja saamiseen, motivoi meitä. Serotoniini taas vaikuttaa yleiseen mielialaan, tyytyväisyyteen. Oksitosiini on se kiintymyshormoni, vahvistaa luottamusta ja siteitä muihin. Ja endorfiinit, nehän on niitä kehon omia kipulääkkeitä, tulee vaikka liikunnasta tai naurusta. Joo. Ja sitten on tärkeää erottaa se hedonistinen onni ja eudaimoninen onni.
Okei, mitä eroa niillä on käytännössä? Hedonistinen kuulostaa vähän, nautinnon haluiselta. No sitä se tavallaan onkin. Se on sitä mielihyvän ja nautinnon etsimistä. Se on usein aika lyhytkestoista ja voi johtaa siihen hedonistiseen oravan pyörään. Eli aina tarvitaan lisää ja isompaa. Just niin. Kun taas se eudaimoninen onni kumpuaa syvemmältä, se liittyy merkityksen kokemiseen, itsensä toteuttamisen, omien arvojen mukaiseen elämään, kasvuun. Eli se on sitä kestävämpää onnea. Kyllä, se on yleensä paljon pysyvämpään ja liittyy just siihen permamallin M:ään, eli meaning, merkitykseen. Selvä. No niin, mennään siihen tärkeimpään, eli niihin tietoisiin tekoihin, millä siihen 40% voi nyt sitten vaikuttaa. Mitä konkreettisia keinoja ne lähteet ehdotti? No siellä nousi esiin useita, ja monet niistä on aika tuttuja ja tutkittuja juttuja. Ensinnäkin ne sosiaaliset suhteet, niiden vaaliminen, ajan antaminen läheisille. Joo, se tuli jo aiemmin. Kyllä. Sitten kiitollisuuden harjoittaminen. Ihan tietoisesti huomata ja arvostaa niitä hyviä asioita arjessa. Kolmanneksi mindfulness, tietoinen läsnäolo. Se auttaa olemaan tässä hetkessä eikä murehtimaan menneitä tai tulevia. Totta. Neljänneksi liikunta. Sen vaikutus mielialaan on ihan kiistaton. Ja viidenneksi muiden auttaminen. Pienetkin ystävälliset teot, altruismi, ne lisää tutkitusti myös omaa hyvinvointia. Aivan. Eli nämä on niitä asioita, joilla voi aktiivisesti itse vaikuttaa siihen omaan kokemukseen. Juuri näin. Nämä on esimerkkejä siitä 40% siivusta. Eli jos vedetään yhteen, niin vaikka geenejä ei voi valita ja olosuhteisiinkin voi vaikuttaa vain rajallisesti, niin meillä on aika iso valta siihen omaan hyvinvointiin. Kyllä. Se valta piilee just niissä päivittäisissä valinnoissa, ajatuksissa ja teoissa. Aika lohdullinen ajatus oikeastaan. On se. Onnellisuus ei ole niinkään mikään päämäärä, joka saavutetaan kerran, vaan se on enemmänkin taito ja jatkuva matka. Se vaatii tietoista työtä ja itsensä kuuntelua. Ja ehkä just näiden lähteiden pohjalta voisitkin miettiä, että mikä olisi yksi ihan pieni tietoinen teko tällä viikolla, jolla sä voisit tuoda vähän lisää merkitystä tai iloa tai yhteyttä just sun omaan arkeen. Hyvä pohdinta lopuksi. Joo, se voi olla yllättävän iso alku.